Arvoisa puhemies! Hallituksen esitys laiksi ulkomaalaislain väliaikaiseksi muuttamiseksi on vihreä päiväuni. Tämä esitys on pelkkää vihervasemmistolaista ideologiaa, jolla ei ole todellisuuden kanssa mitään tekemistä ja vielä vähemmän merkitystä kyseisille aloille. Tässä vihervasemmisto vie, demarit ja keskusta vikisee. Tilanne on se, että lopputulos tässä laissa tulee olemaan selkeä. Tämä laki ei tule edesauttamaan juuri ketään, koska tällä hetkellä ne turvapaikanhakijat, jotka ovat maassa, kun kausityövoiman tarve tulee, heillä on jo lähes kaikilla tuhannella, ketä tämä on pyritty saamaan koskemaan, nykylain mukainen työnteko-oikeus Suomessa. Tässä on siis käytetty valtavaa armeijaa, virkamiehistöä, eduskuntaa, valiokuntia, turhaa aikaa ja veronmaksajien rahaa vain siihen, että saadaan leimattua väliaikaiseen lakiin vihervasemmistolainen turha leima. Me voimme todeta, että tämä lakimuutos koskisi noin 1000 Suomessa 3 tai 6 kuukauden karenssia olevaa turvapaikanhakijaa, kun työluvallisia loisi maassa toimettomana 4000. Kuinka monta näistä pyörii pelloilla? Hallitus myöntää itse, että tämä laki tulee työllistämään vain muutamia kymmeniä kriittisille kausityöaloille. Työllisyysvaikutukset henkilömäärinä tulevat olemaan paljon vähäisemmät kuin se määrä asiantuntijoita ja eri instansseja, joita tätäkin esitystä varten on kuultu. Tällaisena aikana tällaisten resurssien käyttö on häikäilemätöntä vihervasemmistolaista politiikkaa. Ja tässä salissa on herrasmiessopimuksena sovittu, että nyt käsitellään kriisiin todella vaikuttavia tekijöitä. Suomi on ongelmissa. Ja tässä salissa käsitellään sellaista lakiehdotusta, joka ei tule auttamaan yhtään pisaraa tässä todellisessa ongelmavyyhdessä. Tämän salin tulisi keskittyä nyt siihen, että suomalaiset selviävät tästä kriisistä, eikä tällaiseen turhuuteen, jonka toinen sieltä vasen äärilaita tuo tänne saliin poliittisen ideologiansa pönkittämiseksi. Katson erittäin pahoin tällaista politikointia kriisin aikana, kun herrasmiessopimus sanoo, että me teemme yhdessä Suomen eteen asioita. Ei tuoda ideologioita silloin tähän saliin. Toivon näin jatkossa. Meidän on katsottava myöskin totuutta silmiin. Turvapaikanhakijoita on alle promille siis tällä hetkellä tuolla työmaailmassa. Ja nyt jos me sanomme suoraan Suomen kansalle, että laittomat, paperittomat, laittomasti tässä maassa olevat pyritään vihreän ideologian saattelemaan töihin, niin kyllä minä sanon, että voi aikoja, voi tapoja ja voi Suomi-neito parkaa. Kiitos.